halusin asua lumilinnassa. Ja mä. Sitten mä jäin sinne alle, kun tulisi kesä, mä jäisin sinne alle. Niin kuin lumitulaisi. Ville, annatko mä vähän kokoaan? Kato, tuli tikkua. Hei, se meni alaspäin. Mäkin otan tikkuja. Mulla on tikkuja. Vau, tää hajoaa. Kädes hajoaa. Good. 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 Kuka antoi mulle tämmösen? Kuka antoi mulle tämmösen? Ai, tää oli täällä. Missi? En ottaa tosta.
Tikkuja. Tikkuja en ota. Mäkin otan tikkuja. Täällä on sulle. Tikkuja. Näitä tikkuja. Kiitos. Hihi. Vettä tuli. Tämä on tikkuja. Tuli leikää. Itse kaivaa tuonne. Niitä tuli paljon. Niin, mullekin paljon. Kuka on mulle tämmösen? Hei kato. Mä otan tätä ja ottaa näitä papuja. Kato. Sen puittaa kädellä. No niin. Kato. Tato. Kato. Sitten paras vielä. Mulla on yksi kertova. Puhuvasta ovesta. Se käveli näin. Sitten se puhui monimainen. Sitten näin. Meni täältä alta. Ovi aukesti. Yksi lättiläinen potkasi. Nyt tuli ovi kiinni. Ja ovi tuli kiinni. Ja tän nyrfin ovi. Ja löi tänne. Järvi on jäätynyt. Tutkitaan sitä järveä. Joo, mennään sinne. Meni siihen jäälle ja sitten rupesi Entäs jos se jää altaisi kohta sulamaan? Niin. Se sulaa pois sinne. Niin.
vettä. Mä oon nähnyt. Tuleeko sieltä kalaa? Saako tullut kalaa vielä? Saatais kalaa syötäväksi. Kala tuli! Kiiski. Ihana. Meillä taas me jäi vähän. Me tuotu ihan kaikki. Se lumi kohta sulaa. Kun se tuli on kuuma. Mitä se saa syttyä? Mä tiedän miten saa syttymään. Pitää laittaa paljon kaljaa. Mä voin sytyttää. Mä sytyttää. Mä osaan sytyttää. No niin. Ja mut Jussi, mä voin antaa sulle kaljaa. Mäkin anna. Anna mullekin. Ei vielä ihan nyt pitäis tuossa tuolla. Mä vaan pilasin kiinni. Milloinhan tulee kamala tuli? Ei sitä Ville vielä tiedä. Syty jo. Please. Ei. Mä tiron tähän tän. Joo. No, sitten varmaan pytyy. Ja annapa nytte mulle. Sitten varmaankin pytyy. Annatko mä tiron tän tähän? Sitten tirotaan tän. Tän. Ei kun Ville, anna vähän sitä tulla. Mä tarvitsen tuon. Mun pitää ottaa toi tällä. Noin. Ei syty. Silasit sä kiinni siihen. Niin. Mä osaankin. Mut mä saan ison kahnan. Nyt se menee. Missähän se kamala tuli jo? Annas kun mä koklaan rauhallisesti tätä. Rauhallisesti. Mun äsken mennä syttyä just. Ahaa. Kato. Katoppa. Tämmönen pysyy varmaankin. Tämä. Tuo. Mitä karnaa pitää olla? Kun näin pieni ei. Tukilla, Jussi. Tuki toi! Vai pieni? Ahaa. Mä koitan täältä. Mä katon Malle. Mä katon täältä. Katos tonne alle. Kato nyt sinne alle. Näette unkin kepin tiellä. Näen. Jalaikku, sulle hyvä tuli. Tossa ylässä. Valaa, kato. Hei, pankaa se sinne lumeen nopeasti. Niin. Mutta sitten vielä pahempi. Niin tulipalo. Otan sen veteen. Kalainen vähän. Kalat sä tuulta. Laittaaks Ville, annas kun mä vähän koklaan sulta. Saaks Jussikin koklata? Joo, mä käytän vuorotelle. Minä otan tuosta. Mä panin tän tyvälle. Oho, miten työnnetään. Minä nappaa kala muuten. Ville, kokeillaan yksi juttu. Katsotaan kummalla nappaa ensin. Onko sulla pieni tikku? Oh. Miksi Jussilla on iso? Jussi otti... Leitä sitä! Tuus katsoo tänne! Nyt on vähän pahempi tuli! Tuus katsoo tänne, Jussi! Vähän pahempi tuli! Mä koitan yhden jutun sille taat, joko? Joo. Anna sit se mulle takas. Toi pitää heittää tonne tulee. Tarvitsee sitten lisää puita. Nyt mä oon söttö! Mä oon söttö! Mä oon söttö! Mä oon söttö! Mä oon söttö, Jussi! Ai. Yes! Tuskaa tästä ja mä panin tälle savun sitten. Toiminko mä oon tuolla? Sitten sille tulee kauttuulta. Sitten ne kalattuu tänne ja sitten mä saan ne kun mä ongin tuon ketun. Ahaa, sulla oli semmoinen ajatus, että laitat tänne reikään tulta. Ne kalat pakenee sinne reiälle ja sit sä ongit ne sieltä pois. Niin on ketillä. Just. Täytyy tehdä lumipallo. Vanna se siellä kiinni. Pitää olla mennyt. Anna se. Minä luulen sitä majo.
Mulle kun mä sidon tähän, sidotaan tän. Ei kun Ville, anna vähän tätä mulle. Mä saan sen tuon. Ja sitten oli palokirves ja palolapio ja sellainen vilkku ja se oli iso ja 2. Tippu se menee niin se tippus. Ei tästä tule mitään, Reini. Mulle tuli pikkuliekki. Kattokaa! Laude. Mä otan sit savu. Ei se palaa vieläkin. Savua! Ihanaa. Hei, sytytä mun. En sytytä. Mä sytytän itteni. Tää on liian liikaa. Mä tungen itteni alle. Katso! Tungen itteni. Tuolta hakee uusi puu. Katso! Istu sisällä. En tarvitse. Olipa kerran suuren suuri lohikäärme. Kerran se talusteli metsässä. Sitten se näki hyvän puun ja hän sylki siihen tulta. Sitten puu käristyi. Sitten tuli palokunta ja palokunta ruiskutti letkulla puun. Mikään ei auttanut, vaan lohikäärme suuttui ja sylki palomiehen pään palamaan. Lähellä oli järvi ja siihen palomies sukelsi. Lohikäärme puraisi letkun katki. Palomies suuttui siitä, mutta lohikäärme ei suuttunut siitä, vaan näytti hampaita ja lähti tiehensä. Sitten oli sellainen vilkku ja se oli iso ja 2 pientä. Ja sitten oli palokirves ja palolapio. Ja siinä oli yksi tämmönen 4-kulmainen. Haluatteko leikkiä tulivuoren? Ota sen mukaan siellä. Minä ja palomiehen. Mä haluun olla tuli. Mä haluan olla palomiehiä. Mä tuli. Mä tuli. Mennä vähän pitemmälle. Äkkiä. Pitemmällä.
Haluatteko huomenna ottaa tulitutkimusta? Joo. Entä karhut? Joo. Ei. Joo. Jutelkaa ryhmässä, tehkää ryhmäpäätös. Pupuryhmä. Me ajateltiin polttaa käpyä ja mitä? Kynttilä. Ja siis me poltetaan ne kynttilässä. Ja puita me poltetaan. Ja mitä tosi? Kynttilä on Liidalla tossa. Ja sitten mitä? Ja sitten Emma teki savua omalla puulla. Ja mitäs muuta tällaista? Mitä muuta? Vau! Kova. Tosi kova. No sit se katkee. Ei se välttämättä. No Peppu. No Juhannus. No, ei kun ne nyt palaa. Siis on. Anna munkin yrittää. Tämä on tyhmä tulitikku. Hei, laita se lumeen. Toista päivä. En mä nyt osaa samaa ottaa. Voihan nenä, jos tulitikus loppuu. No ei ne voi. En mä saa sen. Enkä saanut. Saat mennyt. No, eikö se nyt syt? Kootako pirska? No niin, palaako se? Ei se pala. Sammu. Älä sammu. Miksi sä haluat et sammu? Nyt se alkaa. Jee, hyvä Krisu. Kato, tulitikkua. Krisun tulitikku meni myöhään. Hei, se meni alaspäin. Ei tästä tuu mitään. Ei. Mulle tuli pikku liekki. Kattokaa. Pikkunen tollanen tuli tohon. Sirkka, kato. Voitko sä Ida pitää vähän aikaa? Voitko? Älä tätä lue. Mä kuulisin ääni. Se on mulla. Se on mulla, kun mä laitoin tän lumeen. Tää on kivaa. Yes. Kato, toi on auennut. Nyt se meni takas kiinni. Hei, mulla kuuluu kauhean riitinä. Minä vaihdan jo käpyä. Onks täällä mun käpyä? Missä nyt se käpy tuossa on? Tuuli, älä nyt siellä. Eikö Ossi oo, se on sun? Ei oo väliä kenen on. Hei, älä nyt tuli. Minä poltan makkaraa! Tää on hienon näköistä. Me pois äkkiä, muuten sinne palat. Se haluu palaa, se haluu kuolla. Ne oli jo musta. Ei se haittaa. Minun sormeni. Näytä sun sormi, Kristian. Noki sormi. Ja sinä oot taas nokin nenä. Hei, tässä näkyy ne liekit.
Sirkka, kato. Tässä näkyy liaki. Valkosta! Emma, ja mulla on ihan kiinni. Mullakin on valkosta. Kojuvo. Niin, mut kato meitä. Emma, laita se siihen. Ihan siihen. Noin. Kato nyt. Kepistä tulee savua. Kattokaa. Savua. Savua. Ihanaa. Hei, tulee tosi herkästi. Ota savu kiinni. Miten mä saan? Sitä. Emma, miten mä saan sun savun kiinni? Ota purkilla. Sanoisitko pannaan purkki kiinni? Nyt. Tulit sinne sun. Tosta saa savu. Siellä menee. Tule ulos. Noniin. Tuliko sinne yhtään? Ei. Ei. Näytä. Tuli sinne. Tuli. Näytä nyt. Tuli. Hei, nyt mä laitan tän maahan. Nyt se tää. Ai, nyt siinä on mulle oma Iikka-kynttilä. Ei se palaa vielä. Mä otan sen savu. Laude. Kirkka, kato. Emma. Punainenkin pitäisi. Mikä Keppi savus eniten? Keppi. Miten toi sulla on? Kuka näistä kepeistä voitti? Toi. Tämä. Eiku toi. Kuka se ekaksi? Vai järjestyksessä? Eka. Tops. Sitten savus. Tuuppa kattoo mun järjestys. Miten kepän katso? Näin. Puukalikka voitti. Sitten tää ja tää. Käpy vähiten. Joo. Tuuppa kattoo mun. No. Sitten. Minkä takia sulla voitti tämä? Eikä tämä? No, tosta tuli kaikkein eniten, kun se oli iso. Mut Iidalappa voitti lyhyin keppi. Noi. Viimeisenä tuli läpy. Käpy vähiten. Joo. Kerro ryhmällesi. Mikä sulle jää mieleen eilisestä, kun katsot näin? Mulle jäi kaikki sellainen käpy. Miten me tehtiin? Me poltettiin käpy. Ja keppejä poltettiin. Ja siis meillä oli se, ja Emma poltti vanhaa tai samaa keppiä. Me poltettiin käpyjä ja keppejä ja sitten vielä se roihuja. Niin. Mulla oli nokinen nenäkin. Teillä olikin tässä tutkimussuunnitelmassa luki, mikä on savu. Savuako aina kun palaa? Vai sitten kun saa? Muistaakseni silloin, kun se pani lumeen kriisun pepustakin tuli savua, niin ei se aina välttämättä tulestas. Ei. Aina kun laittaa sammuu ja laittaa lumeen. Mä laitan käpyn. Onko se siinä? Oo. Eikö se mun käpyni? Missä kato? Jos ei Iida pidä, niin sit mä pidän. Noin. Oho. Teetäks niin, että Krisu auttaa Emmaa ja mä autan Krisua? Mä voin leikkaa sulle. Ota
kun mitään muuta mieleen. Haloo. Ops. No. Pitkä niitä. Pitkä, mutta ei. Jatketaanpas nyt. Tuonne päin. Pitkä. Ihan hieno. Ei se haittaa. Kyllä tää meni ihan suoraksi tuonne. Luin. Eikö sä aina näin, että sä katot mallia vai? Joo. Sitten otat sä. Ja kyllä voi tietää. Nyt mä otan jo pois. Mitä teidän popo? Mä teen vaan, jätän näitä. No. Kato. Kavulla. Piti laittaa sun liian pitkä. Anna se lisäpaperia. Ei. Käpy on helppo tehdä. Sun tehtävä oli piirtää se savu siihen. Kato, näistä kahdesta tulee. Tuo on minusta mustin savu. Entä sinusta? Kaikista tumminta. Tämä savus eniten. Niinkö? Vai Toi tämä? tämä. Sitten oli tästä näin päin järjestys. Niinkö? Tämä kaikkein vähiten. Tai käpy oikeastaan kaikkein vähiten. No sittenhän se käppysavu enemmän. Ei kun toi savu enemmän ja sit toi ja sit toi ja sit toi ja sit käpy. Kyllähän savussa käisi olla enemmän. Tämä. Mut se ei oo lyhyin. Aha. On musta. Ja tästä tuli pelkästään harmaa. Harmaata myös saa. Näin. Minä laitoin savutkin tuonne. Niin. Me ajateltiin polttaa paperia ja sit katsoo meneekö se kunnolla palaako se vai ei palaa. Sitten me katsotaanko puu ihan musta kun sen polttaa koko. Mä otan sen täällä ja hei missä mun puu täällä on? Vois tämänkin vai jättää? Minä vaan käyn. Mä saan sitten vaihujanne. Tohon se pitää, siinä on sen paikka. Mä saan sitten. Mä en vielä. 7-vuotiaana vasta. Jätä se siihen. Sitten se ekaksi meni tuohon ja sammui ja sitten syttyi. Se on tasapaino. Nyt se syttyy. Niin. Ehkä ei ja ehkä joo. Ei syty. Ei syty, se sammuu. Hipsit. Mikä pönttö. Tulitikku sit varmaakin syttyy. Hui! Mun sormen mennä sitten. Äkkiä älä mene.
Toivon, että se syttyy. Toivon! Se syttyy! Syttyy! Mä otan oman puun. Hei! Tiedätkö, että tää oli sun oma? Toi ei ole. Katsotaan. Syttyykö? Janne, saanko minä? Oota, älä nyt. Tulisitte kivaruksia. Sitten patsen. Oho. Nyt mä tallaan sen päälle. Älä minua meitä. Mä tallaan sen päälle. Ota sen pois. Ei kannata tallata. Täältä oli niitä muiskutaapaperia, joita syttyi niin hirveän helposti. Hei Janne, anna mulle. Mikä toi tossa? Noin 2 joissa on. Toi 1 joissa on 3. Hei. Tää on helppo. Mulla palaa aika hyvin. No tiedätkö mitä? Mulla oli kerran paksumpi kuin tää, niin mulla tuli tosi iso. Se tulee mun puusta. Kato. Saatko sä multa tulta? Tahdon minä. Halleluja, halleluja. Saatte. Siinä. Sytyy. Sytyy! Sytyy! Nyt tää ei oo tulessa. Tässä on valkoista. Mulla palaa aika hyvin. Siellä tuli keltaista! On mullakin valkoista. Mulla näkyy tuo liekin. Näetkö? Mä näin tulee hengen. Se oli punainen. Janne, mä näin tulee hengen. Se oli punainen. Tulee henki. Lopettaisitko tuon tulee henki? Mä katon myös omaa. Sitten kun se näkyy punainen siinä. Missä se pelti on? Tää on peltiä. Ei kun se... Muijo. Mä haluan koittaa sitä mun muovia. Mä en oo kokeillut tiiliä. Anna vähän Kari sitä. Anna Kari vähän sitä. Nyt mä otan tän. Nyt mä otan peltiä. Peltiä. Otetaan tää pois. Kuka se oli se, joka ehdotti sitä? Minä. Sinä. Jos koko tuo pelti rupee palaamaan. Katsotaanpa. On käristynyt. Kynttiläväki. Mä otan tätä päälle. Kynttilä miten paljon. Sä voit kokeilla tätä muovia. Sitten vasta kun mä voin tiiliä, mä uskon. Ei tiili palavaa. Ei toi polttaa kovasti. On tää ihan lämmin. Kokeile. Tää on ihan lämmin. Ihana. Ihana. Vau, tää hajoaa. Mun kädes hajoaa. Anna mun kokeilla. Tää on suuttunut nyt tää tuli. Hyi! No palooko ne sakset? Ei. Nyt se suuttu sylkee suuhun. Heikki! Et saa suuttua! Sännetään ja sytytetään uusiksi. Mietikäs hetket porukalle. Mikä palo, mikä ei. Kenen puu toi oli? Tää. Mun puu oli tämä. Mun puu oli tämä. Tää palo, tiili ei, puu palo. Niin tää ei palannut. Nämä kaikki, jotka palaa, mutta tää toisella puolella ei ja kaikki, jotka ei. Tää palaa. Ei tää palannut. Palo. Hei! Palo. Kumpa näistä naulasta pois? Tämä. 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 Tää on tummempi. Tää on tummempi. Tää palaa. Eiku ei palannut. Oletteko te nyt yhtä mieltä? Joo. Tänne puolelle pannaan, mitkä paloi. Ja sitten missä on tämä tuen päällä viiva. Siihen pannaan ne, mitkä ei palaa. Noniin, valmis. Vaihtakaa Janne ja Johanna paperia. Kattokaa, oletteko samaa mieltä. Ootas.
Oletteko samaa mieltä? Vaikka Jannelta puuttuu tiili. Nyt se on tehtävä, suunnittelepa palaamattomasta materiaalista kynttilälyhty. Lisäksi tämmöinen pyöriä ihana. Tuommoinen. Joo. Ja joku tukis. Joo. Et jos se kaatuu, niin se tuli voi tippua. Tuosta tulee tänne. Sitä me ehkä vielä Kari tarvitaan. Liima. Nyt tässä on nää reunat. Muuten onpa iso. Joo, niin. Äijä! Mä voin. Tänne keskelle sitten tulee kyllä. Tehdäänkö näin, Johanna? Mitä? Väliä. Kyllä mä täällä. Sä teet Johanna kanssa, kysy Johanna tuossa valmiina. Johanna niitä. No ei. Täytyy teipata. Liima. Täytyy vähän aikaa olla. Ei tää pysy vaikka liimalla. Kato. Mites sitten laittaisi? Mä kokeilen. Anna vähän. Hei, nyt mä kekkäsin. Tehdäänkö noista lapuista? Meille jää paljon, kun me tehdään raspberry ja sormensa. Joo, muovi. Se palaa. Niin voi tehdä tästä yksi tainen juttu. Se palaa, muovi palaa. Niin me tehdään tästä semmonen juttu. Sitä tarvitaan. Te voitte käyttää tiiäkin. Kiitti kun sanoit. Tää täytyy limpellä, että tästä tää on näin tasasta. Eiks niin? Täytyy painaa. Näin täysiä. Aina vähän saa. Ei pysy. Ai liimaa ja. Oli hyvä. Onko sitä mä tänne? Voi tuo liima. Sitten nostaa näin. Mä leikkaan tästä reunaa. Tiedätkö mä sen, että onnistuu? Onnistuu. Ai muistas. Voitte panna ulkopuolellekin. Ympäri. Janne, voihat on laittaa ulkopuolellekin noi tiilit. Muutenhan se palais typerys. Mut sitten kun se on palannut ja se, sitten se sammuu, kun se tulee sen tiilin luo. Sillä. Eikä sinne muuten mahdu. Tai sit sä voit mallilla. Kato sen päälle ja sitten
sen pohjateet ja sitten toiselle, mutta kun se on valmis, niin sittenhän viet valmistuu. On siellä kynttilä siis. On. Toi kyllä helposti syttyy. Tuolla on muovia ihan paljon. Ja taas rikos sitä. Mitä te olette näiden toisten tähtien hommasta? Se tarvii jonkun jalan tehdä. Jalan? Joo, mä kekkasin miten se voi tehdä. Näin. Ja sit jonkun muun. Tästä tulee siitä. Sopii janassa jalka. Noin. Se pitää... Ei tarvii liimata, voihan tätä taivuttaa. Jos vedessä pitää, niin toi ei edes kastus. Hienoa. Tästä voi tehdä sen toisen jalan. Voihan tämän jalan laittaa näin. Niin se pitää. Tää vielä suorantaa. On turvallinen, et se ei kaadu, niin sit kynttiläkin kaadu. Tuolla vielä. Johanna. Mä annin jo. Teillä on valmis. Anna, mä annin siitä. Onko tuo palaamaton teidän lyhty? Onko toi paloturvallinen, eli palaamaton? Minusta ei. On. No miksi Kari sun mielestä ei ole? No kun tuolla on koloja, josta sun tuli voi mennä. Entäs Johanna? Voiko se syttyä tulee? Kyllä se syttyy. Mun mielestä ei. Koska tuolla on just yhden aukon kohdalla pieni tilpa. Täällä on melkein kaikki laitettu. Sopisiko tänne? Muutas. Tuosta tulee kyllä tulen suojaa. Nyt siitä. Ei vaikka. Joku sanoi tossa. Joku tili sanoi, tuli. Jee. Eikö se ole mukaan hyvä? Ei. Oletteko te tyytyväisiä? Joo. Mitäs Kari? Joo. Pitäis liimata toi toinen. Tämäkin. Joo. Ei tätä tarvii olla se noinkin hyvä. Aurinkolasit, ettei sille häikäisi.